Joo, semmoinen voimaruoka olisi esittelyssä kuin hampun siemenet. Ja tämä on tosiaan semmoinen tuote, että tässä on ihan kaikki vitamiinit, mitä ihminen tarvitsee. Ottukorra terve. No niin, helppo temppu, että tätä tiedä. Jumalauta. Kato, kun pia ei nahka ihan punainen, kun tullaan höylällä vittu. Tässä on pottu ennen. Tässä on pottu nyt. Ei vittu! Kato, on siellä taas autokoulukäät. Voi vittu, mikä mersu saatana. No vihreät kaavan, niin tämä ei saatana lähtenyt tuosta ajaamaan. Ei helvetti nyt. Vittu, HD-kamerina tämmösiä paskoja myyä, vittu. Preko. Tässä. Siinä on preko nyt. Perkele. Mitä nyt, vittu? Mikä solomu siihen tuli, saatana? Vittu. Ele. Vittu kalastusreisu, saatana! Joo, minä laitan siihen videon alakkuun nyt, niin ensimmäisestä videosta pätkä ja sitten katso tuommoista videosta ja pientä niitä pieniä hermolupätkiä, mitä on ollut, hermohetkiä ja näin. Preekot sun muut. Lunta, se rupes sataa. Talavi tullo. Se tulloo, talavi nyt. Hyvä, kun minua naarattaa, aina kun minä emäntä, aina kun kuvu, niin se on melkein alusta lähti ollut. Taisi olla ensimmäinen kerta, kun minä emäntä kuvasin, niin ensimmäisiä kertoja, niin minä kun sanoin siinä Pimsaloura, niin siellähän syttyi heti jotkut liekkeit. Miten sinä kohtelet naisia? Ja nyt no eihän tässä ole pari kolme päivää, kun minä viimeisestä kuvasin, niin joka kerta, kun minä kuvasin emäntä, niin joku alkaa jotain mussuttamaan. Mussuttamme, että voi, kun on tytöllä surkeet. Niin. Minä sanoin, että voi, että on tytöllä surkeet. Surkeutta tytöllä, kun eilen, niin ostan minun YouTube-rahoilla niin kenkiä ja laakkuja ja ties mitä tuolla netissä. Niin. Voi hyvänen aika. Kaikkea sitä kuullutkin, kun tähän ikään tullut. Koettakaahan nyt taas käyttää sitä pientä rusinata, mikä sillä päässä pyörii aina. Niin. Kerran tunnissa heilahtaa sivulta toiselle, niin otetaan kiinni sinut, kuule perkele! Nyt olit tuhma! Nyt otetaan sinut kiinni, kuule perkele! Karkko! Ja yleensä minä emänä annan ensin tilata YouTube-rahoilla mitä se haluaa ja sitten minä tilo lopuilla mitä jääpi niin itse mitä tarvii. Vaikka niistä nyt ei yleensä jää, kun jos sinä pistät naisen ostamaan. Tuonne niistä ei hirveästi jää, mutta tilasin minä tuossa nyt niin sähkötupakka uuden tankin, semmosen pro-tankin. Mulla on tuossa sähkötupakka semmonen pro-tankki silloin alun perin, mutta se hajosi. Hajosi, kun minä jotain niin rämpäsin se pikkusen hermokki palau siinä, niin se hajosi sitten. Niin. Sen takia minä en ole polttanut sähkötupakki, kun muilla tankilla mitä noita on noita perustankkia, mitä vittu on ollut DC-tankkia, niin ei niistä lähde samat ne maat. Maistuu ihan persereijälle muilla, niin ne nestet. Niin. Tilasin semmosen tankin ja ruvetaan sitten tuossa enemmän tuota sähkötupakkia polttaa. Mitä niissä pro-tankissa ja niissä, niin no, ne kyllä ne nesteet maistuu ihan erilaisilta. Ja tilasin minä pari nestettäkin. Katsotaan sitten niitä tarkemmin ja tullo. Niin.
näin. Nyt olisi varmaan uusi källinurkka kyllä paikalla tuolle emänelle, niin tota... Se on se yksi vasta tehty, niin nyt voisi olla semmonen, että aamulla kun se nukkuu, niin kylmää vettä juomalla. Niska. Se on nimittäin aamulla, niin sillä on piru irti. Enhän minä kato, kun emäntä aina hermostuu ja huuttaa mulle, että jotta, niin minähän naaran vaan aina. Mä sitä, mitä se tyttö täällä nyt? Se sitä hermostuu vielä enemmän. Ja tota, se voisi olla seuraava källinurkka, voisi ottaa sen tosiaan jossain mun kohtais. Tota, joku aamu, niin pieni kaaste antoi, niin katsotaan, että mitä tapahtuu. Joo, ei tarvi aamupallokkaa tehdä, kun just kun heräsi, niin joku tuo ovelle, niin kävi tuomassa euron juusta. Euron juusto. Kiitos vaan pojille, euron juusto. Arvatkepa kaksi kertaa, että onko potustudiossa lämmin. Siinä kun hönkkyy kolme näyttöä ja kolme koneita, no yksi ei ole noista vielä, että ei ole käytössä, mutta tota... On kuuma ja kesä ei ole vielä alkanutkaan kunnolla. Mä kun sauna saata. Ihan kun sauna saavaksi. Ootahan nyt kun alkaa no kunnon kesää helttä, niin... Kyllä tulloo lämmin, sen voin sanoa. Sätänä. Jotku kun on kysely, että mitenkä mulla koulussa meni, kun minä olin tuolla yläasteella, niin tota... Tää sulivilihän minä olin, että tuota, eihän se oikein anna nappiin mennyt. Ja tuota... Kaikenlaista jäänneet tuli tehtyä siellä ja tuota... Sillä on silloin rehtorina... Mikä se on sen nimi? Se oli Helmi joku. Helmi, niin tota... Minä kerran kysyin sitä rehtorilta, että tiedätkö sinä Helmi kuule, niin... Mikä on maailman pienin pöllö? Niin se sanoi, että no Helmi pöllö. Niin siitäkin se on jälkiistunta. Minä olin tää silmätikku sillä, minä sitten... Sitten on kerran semmonen mehtäreissu, niin... Minä kusin se. Mehtäreissulle lähdettiin kerran jonnekin, minä kusin sen rehtorin kenkiin. Ne oli sopivasti siinä, kun minä olin sitä kansliasta lähin, niin siinä kumikengät oli, rehtorin kumikengät oli siinä kanslia esiin, niin minähän lurratin kuseet sille ja tuota. No eihän siinä pitkä tota niin, mä en kun ne syyllisen löyti, kun ne tuli sinne luokka ja kysyi, että kuka on kussun rehtorin kenkki, niin mulla ei pokka pitänyt, mulla on aina tuollaisen virnen nuomalle, että tämä virne. Niin ainahan ne sai minut kiinni ja tuota, aina olemaan niin kuin muusta lukasta eristettynä, että minä oli erityisluokassa, että minä pystin aina tämän soon muuten pieleen aina luokassa, että ei ne antanut minun olla silleen tuota. Sitten on se erityisopettaja, se enkä se minä nyt tuli suht hyvin toimeen, että tuota, kerran se erityisopettajakin hermosto, niin se sanoi mulle, että sinun pitäisi olla liimamainoksessa, kun sulla on aina tuo lippis, kun mulla on Olvin lippis ollut aina ja se on aina mulla piässä, niin sanoit, että sinun pitäisi olla liimamainoksessa, kun sulla on tuo Olvin lippis, niin näistä sinun pitäisi olla Lego-mainoksessa, kun sulla on neljänmuotoinen pää, niin silloin hän hermostui sen erityisopettajakin ja tota ja jälkeen istunnossahan se pottu tuossa istuu. Renno opettaja, mikä on Juhani Ahossa, niin on Timo Ylinen ja taitapa Ylinen olla vieläkin opettaja, niin se on Renno opettaja. Mitäs muita sillä on Hannu Matilainen. Ja Hannu Matilainen, historiaopettaja. Hannukin joten niin aina ymmärti niitä minun juttuja. Että sen tunnilla minä saan joskus ollakin. Että. Kyllähän sitä selvittiin sitten. Ruotsi nyt on ainut, missä minä pärjäsin, että minä sitten vittulin niille meidän luokan hikaarille, että tekevät nyt osaa perkele ruotsia. Niin. Minähän saan joka kokkeesta kympi aina. Ja minä lukee, ei minun tarvitse, kun minä osaan sen niin kielen niin lukkeen niihin. Se, että mennään luokalla, minä teen kaikki oppikirjat läpi heti, kannesta kanteen, tehtäväkirjat. Siinä ei ollut kyllä ongelmata, että... Vaikka Ruotsissa, minä en sano omassa luokassa olla, silläkin minä aina rupesin härröilemään, niin silti se tuota niin... Ne ei voinut sen perusteella kyllä numerota laskea, koska se oli joka kokkeesta kymppi. Kymppi, että tuota, se, että mennään luokalla käyttäytyminen, on vielä 9.
7 luokalla, mutta 9 luokan päästötodistuksessa taas olla vitona, että kyllä se siinä sitten jo laski, että tota... Hiljainen tori. Mitä? Haluatteko tarroja? Joo! Nyt saattoi sopivasti mukkaa tarroja. Kiitos. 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 Pappotarroja. Limmalkkee niitä vaikka sitten tyttöjen tisseihin. Joo. Ei eskin halunnut tulla RL kuvata, kun ne kielittää sen joka tappaksa. Mihinkä sä sinä näet suunnitelmiin tulla? No voi vittu! No, eihän se... Ei se lähe suoraan. No voi vittu! Ei kyllä mä nyt tämäkkä, että mä... No nyt jo vähän porempi. Sain tuosta niin tuohon päälle. Ei kaavas mennyt. Vielä se on rämmeikössä, perkele. No ei! Kato, oi että tulloo takaisin! No niin vittu, kohta tulloo semmonen pommikin. Nyt on frisbeegolfit pelattu ja ihan mielenkiintoinen laji, mutta kyllä minä pillua asson nuolla, mutta en minä tätä frisbeegolfia asson kyllä yhtä hyvin pelata, täytyy myöntää. Mikäs mopo voika tiellä ajaa? Oi niiden super hero laver! Oi hei! Super hero laver! Super hero laver! Un papao!